Niin, ei kun vaan perjantakia kaikille. Tässä nyt pikkusen alustan, mitä tässä tulee tapahtumaan. JNE. Mut sen sanon, että nyt kulkee pelit. Nyt niinku rullaa. Elikkä, en ollut kämpillä, vaan ihan muualla. Ja semmonen pienoinen huntin testi, kopaasu, näytti jo, että alkaa ruveta menemään niin kuin monttuun. Saldoa ei tainnut olla kuin jotain, siis varmaan alle 10. Niin euron panoksella Garga rysäytti 200, mitähän se oli, 230. X, eli 230 jotakin euroa, tai yli 200 euroa kumminkin. Sitten ostelin Wanted Dead or Wild pelistä 20 sentin panoksella niitä parhaita bonaareita, eli se maksaa niin kuin 400x se bonuksen osto, eli 80 kappale. Minä kaksi kerkesin ostaa, kolmatta rupesin ostamaan, niin kuin näkyy, kerroin 30 wildeja 17. Taittaa, tuleekohan siihen vielä jokunen lisää, en ole ihan varmaa. Mutta olin jo melko tietoinen siitä, että nyt kärisee. Nyt kännykkä äkkiä esille ja nauhoittamaan sen, minkä pystyy. Mutta ruvetaanpa kahtomaan. Odottakapa hetkinen. Noin. En pystynyt sinä puhumaan sen kummemmin, niin. Mut näkyyhän tästä, kattokaa. Joo. Mutta sen niinku ties jo, kerroin 30 ja 17 wildia, niin aavistin, että melko lailla kyllä alkaa ruveta makselemaan. Ja miettikää, 20 sentin panos. Ei jumali. En paljasta liikaa, mutta täytyy sanoa, että X-määräisesti tämä on meikäläisen elämässä koskaan voittamani isoin summa. Siis X-määräinen. Ei euromääräinen, mutta X-määräinen. Sanoisinko, että vähän kärvähti. Ihan silleen pikkusen. Siitä kun ruvetaan laskeskelemaan 20 sentin betsi. Katsotaan paljonko on lopussa sitten voitot kokonaisuudessaan. Mutta ei ole mulla ikinä koskaan kyllä näin älytöntä pommia tullut. Ja vielä korostan, että X-määräistä pommia. Euromääräisiä voittoja on isompiakin, mutta X-määräinen, niin mun mielestä tää on aika kova. Ei vittu. Kyllä, ei on niinku mitään tolkkua. Book of Shadows, paljonko sieltä tuli jotakin 3000x, taisi olla. Nyt sitten tämä Wanted, Dead or Wild. Kattokaa, 1500 euroa. 20 sentin panoksille, eikö totta 7500x? Suurin piirtein. Jees, ja sittenpä ollaankin tässä ihan normaalissa, niin sanotusti, systeemissä. Mut olipa, ei jumaan kekka mikään mällykäinen. Huhhuh. Joo, minä otin 1500 pois sieltä ja satasen jätin sitten vielä tähän. Peli rahoo. Voi mahota. Nyt täytyy kyllä ihan tässä minkälaista järkeä. Tämä on niinku toisinto.
Just siitä, sillä olisiko sitä pari vuotta takaperin. Nimittäin silloin kulki kanssa. Ja se oli just näitä samoja aikoja. Loppusyksy, alkutalvi. Ja sitä kesti noin, sanotaan, 3 kuukautta. Ei niinku... Huh. 7500. Hetkinen, se oli 1520, kun se voitto oli. Elikkä se on 7500. 7000, mitä sitä tulee? No, kuitenkin. Huh. Siis rahallisesti ei nyt mikään monsteri ole, mutta niinku X-määräisesti on mun mielestä aika kova. Amazing. Ja sen näin kyllä todellakin, kun niitä vaildeja ja kertoimia rupesi olemaan siihen tyyliin, että nyt käräjää. Äkkiä kännykkää esille ja kuvaamaan sen, minkä pystyy todellakin. Huhhuh. Ei ole kyllä mulle sattunut noin kovaa X-määräistä voittoa koskaan. Never. Vähän meinas kädet niinku tärrätä siinä kuvaillessa, mutta onhan näissä kännyköissä hyvät noin kuvan vakautukset. Joo, kyllä. On kyllä. Melkoista meininkiä. Ei taida riittää Trinaariin tämä. Ei riitä. No, silloin se on. Painettava menemään ja vedellään menemään vaan, kun rauta on kuumaa. Ei siinä sen kummempaa ole. Joo. Semmonen mukavahko pommi. 20 sentillä 1,5 tonnia. Se on mun mielestä on ihan ok. Miettikääkö se olisi ollut jollain euron panoksella vaikka. No, ei vähän siitä. Sieltä on trinaari. Se olisi ollut 7500 euroa. Ja se bonuksen ostaminen maksaa siinä, niin se on 400 kertaa panos. Eli 20 sentille se maksaa 80. Euron panoksella se maksaa 400 euroa. Katsotaan tässä, että onko chanceja bonukseen. Amazing! Incredible! Storm! Ei ole. Ei se kaukanakaan ollut kylläkään. Joo, oo. No, eihän siinä. Se on tämmöstä välillä. Huhhui. Hui. Viime kuu. Sanotaan, että marraskuukin, niin ei tää nyt ihan mahdottoman huonosti on mennyt. Minä toivon, että ketkä vaan pelailette, niin teillä on sama homma. Ottakaa ihan jäätäviä hittejä ja mällykäisiä. Kyllä. Mikäpä olisi seuraava peli sitten? Ai. Se olisi perjantai 5:00. Saattaa olla, että tuossa vähän myöhemmällä illan kähmyrässä niin sanotusti, niin jospa sitä muutamat kuplikset naukaisi. Nyt nykäsisi kituusiin. Ja näin ikkäästi. Käydäpä, kuulkaapas, ystävät, toverit, pelloomassa tuohon.
Karkan tuuniin 60 sentillä pistetään 50 spinniä ja sitten mä jätän, jos ne menee, niin 50 illaksi, niin ei tarvitse ruveta sen kummemmin sitten tallettelemaan. Tänne näin, tosta noin ja noin. No antaa olla pikaa spinnien päällä. Noin ja noin. Huhhui, kyllä on. On melkoista. Fireworksia. Fireworks. Nyt tästä vielä pinkit tuplanani. Eipähän siinä. Eipähän siinä sitten mitään. Siihen hyvä nyt. Ai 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 ai. Sillä kun on tuota pikkukeltaista täällä taustalla, niin silloin pitäisi tulla tähän semmonen systeemi tähän keskelle, niin silloin se lähtee rylläämään. Rullasi rullaamaan. Nyt mä tiedän mitä tehdään viimeisellä 20. 50 tämän illaksi, mutta 20 käydään kopasemassa tänne näin. Eihän tässä äänet ole päällä. Ei oo. Niin ei tarvitse ton juontajan kanssa sitten kilippoo huutoo. Noin. Pistetään 4 kappaletta 5 euron kopaisuja. Kopaasuja. Aha, siellä vähän tanssittaa. Tanssittaa. Yli crazy timeista. Ei ihan jaksanut. Mikä toi oli? Pancio. Ja ei kun siitä uutta. Kyllä. Kyllä näistä pystyy voittamaan ihan pikkupanoksillakin, niin semmosia, en nyt voi sanoa, että elämä on mullistavia summia, mutta 20 sentillä niin 1,5 tonnia, niin I'll take it. Se olisi vaikka euron panoksella tai femmalla tuommoinen sattuisi nytkähtämään, niin se olisi jo vähän semmoinen parempi jo voittona ihan euromääräisestikin. Femman panoksella, tokihan se maksaa jo se bonaari ostaminen vitosillakin vaikka, niin se on jo 2000 euroa, mutta miettikää. Se olisi 5 euroa kertaa 7500. Ruvetkaa laskemaan. Ja kyllähän se niinku voittona on jo sitten euromääräisestikin niin aika kova. Ja ohi menee pantsi, jonka ei jaksa. Ei. Mut jees, hei, nyt minä kiitän teitä kaikkia. Taas kerran erittäin mukavaa viikonloppua, perjantai-iltaa. Siitä yksi vielä ja ton 50 mä jätän illaksi. Muutamien moksanderien saattelemana sitten, ei kun miljoonia metsästelemään. Joo. Todellakin mukavaa perjantai-iltaa, viikonloppua kaikille ja palataanpa
vaikkapa ensi viikolla sitten asiaan uudelleen. Kiitoksia, kiitoksia ja mahtavia megalomaanisia monsterivoittoja kaikille ja kotiutuksia, ketkä pelailette. Tiedättekö mitä? Mulle tuli semmonen pikkunen etiäinen, että enpä vielä en lopetakaan. Wild Frames-peliä 60 sentillä. Pikkusen rupesin pyörittelemään. En, kyllä mä ajattelin, että me jätään kumminkin illaksi suurin piirtein ton 50. Että muutama spinninkään kokoelmassa Wild Framesia. Sieltähän se luikahti. Ja saattaa olla, että kärähtää. Saattaa olla. Mutta aika niin kun korkealle tavallaan se mittari nousi yli 100, mikä on siinä oikealla puolella. Mutta käydäpä katsomassa, että mittei sieltä tullaan. Tää mittari, kattokaa, niin aika... Kertoimiakin on, mutta ei ne connecta, harmi. Ei ne connecta. Täältä, joo, tähän kato jää tämmönen. Täällä ois kertoimi, hyi itto kun ois connectan. No, satanen sieltä. Joo, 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 kyllä, kyllä. Ei tässä oo mitään. Ai, ai, ai. Anteeksi. Äänet ei ollut päällä. Nyt on. Siis... Joo, kyllä. Ei tässä niinku... Ei tässä tämä kummempi. Se on vaan silloin todettava, että nyt rullaa. Tää on niinku niin toisinto. Tämä on juuri sama tilanne kuin silloin pari vuotta sitten. Loppusyksy. Alkutalvi. Tää on juuri sama. Silloin sitä kesti semmonen 3 tuntia. No, siitä on illaksi nyt sitten. Vähän enemmänkin. Wildcard. Nyttenkin mä wildcardin, niin kattokaa miten hyvä oli, vaikka täällä ei ollut ollenkaan yhtään näitä wildeja valmiina. Niin tämä jo kertoo, että tässä ei ole mitään järkeä. Normaalisti kun täällä ei ole wildeja ollenkaan, niin se antaa wildcardin, niin se on ihan siis semmoista aivan täyttä ribuiliin. Mutta tota... Käsittämätön. Kaivamalla kaivaa. Ei tää bonuksen näkyy. Ei me. Sit mitä? Ei me ponaaria. Ei, näittekö mistä tää lähti kaivamaan? Oliko tää back to back? Oli ja tuossa on muuten kertoimia ihan hyvin. Sit mitä? Hei! Oikeesti! Big win. Nyt minun pitää kysyä, että... Tuota. Joo. Super big win. Tää järki lähtee. Tää on niinku 2 vuotta sitten. Enempää mä en sano, tää on enempää siihen asiaan. Juuri sama tilanne. Ihan samaa, mitä pelaan, mitä minä teen, niin kolisee. Mega big win. Kolisee. Joo, tämmöstä. Siis tuliks tää niinku entinen bonaari, ei osaa puhuakaan enää. Siis se bonaari äskeinen loppu. Niin painoin yhden kerran, niin tää tuli suoraan. Elikkä back to back. Wild Frames bonus. Eikö niin? Ja näittekö mistä se lähti? Se wild cardi, mitenkä hyvä oli. Niin kuin mä sanoin, vaikka täällä ei ollut ollenkaan valmiina näitä wildeja. Niin se siltikin oli ihan
tosi hyvä tavallaan. Niin. Nyt on niinku pelit. Nyt on pelit kuumana, kundit. Miehet ja naiset ja kaikki. Huhhuh, I'm speechless. 1,5 keilaa vähän aikaa sitten. 3 hunttia. Joo. Kyllä. Olen lamaantunut. Kyllä nää nyt on se todettu, että pelit on aika tulessa on kyllä. Transform. Tulessa on. Tulessa on. Ei mä hapii. Tuota muuta ei oo tainnut meikäläiselle käydä koskaan, että on tullut niinku back to back Wild Frames, toi bonus. Karkassa on käynyt monet kerrat back to back karka, mutta tässä ei oo tainnut tolle käydä koskaan. Eikös se mennyt sille? Entinen bonari kun loppu, painoin näin, niin kaivo suoraan toisen. Juhu. Uskomatonta. Ihan käsittämätöntä. No, minä tässä nyt pikkusen aikaa pelaan ja sitten yritän tässä ruveta rauhoittumaan. En tiedä, näette mitä minä tein. Siis se oli äsken tämmönen se wildcard, eikä ollutkin. Ja nämä on yleensä just tämmöstä niinku täyttää saissee. Niin se tähän tönäs semmosen 3 pötkylän. Niin kertoo jo, että on tulessa on nämä pelit. Nämä on tulessa kirjaimellisesti. Huhhuh. Jees. Mutta kiitoksia vielä kaikille. Ja katsotaan, saattahan tässä tulla vielä viikonlopun aikana videota. Tai sitten ensi viikolla. En tiedä, jaksanko mä kuvata ihan kaikkea. Mutta käsittämätöntä meininkiä.